Catmatic HVAC on markkinoiden kattavin tietomallintava LVI-suunnitteluohjelmisto, joka on kehitetty yhdessä suunnittelijoiden kanssa. 2D- tai 3D-suunnittelun kahtiajako on historia. Voit tehdä esimerkiksi putkilinjojen ja kytkentöjen suunnittelun valitsemallasi tavalla 2D- tai 3D-näkymässä. Työtavastasi riippumatta tuotat tietomallidataa. LVI-suunnittelun tehotyökalulla pääset aloittamaan tuottavan työn nopeasti. Sinun ei tarvitse määrittää ohjelmiston mittayksiköitä tai suomalaisen rakentamisstandardin mukaisia asetuksia. Kaikki on valmiina tehokasta suunnittelua varten. Ohjelmiston energialaskentatyökalulla tehdyn energiatodistuksen voit tallentaa suoraan ARAn rekisteriin. Catmatic HVAC:n automatisoidut toiminnot tunnistavat esimerkiksi patterit ja mitoitustoiminto asettaa putkikoot, tasapainottaa verkoston ja päivittää merkinnät automaattisesti. IV-mitoitus käy yhtä lailla automaationa. Esimerkiksi suunnitelmaan tehty IV-mitoitus muuttaa kanavakoon oikeaksi. Suunnittelijan ja automaation yhteistyönä syntyneet tiedot päivittyvät kaikkiin suunnitelmassa oleviin esiintymiin. Catmatic HVAC huolehtii, ettei mitään jää huomaamatta. Catmatic HVAC on IFC-sertifioituna ohjelmistona avoin suunnitteluympäristö. Catmatic HVAC on yksityiskohtia myöden LVI-suunnittelijan työkalu, jolla suunnittelun osaaminen korostuu ja projektin läpimeno nopeutuu.